Tervetuloa uudelle videolle. Me tultiin tänään Mykonokselle ja nyt mä ajattelin vihdoin ja viimein kuvata tänne uutta videoa. Ei oo pitkään aikaa tullut kuvattua. Tosiaan meidän lento saapui tänään tänne joskus 12 aikaan päivällä ja sit tultiin vaan tänne hotellille. Ja meillä on tosiaan sama hotelli kuin viime kesänä. Me oltiin siis tasan vuosi sitten täällä ekan kerran Mykonoksella ja me rakastuttiin tähän paikkaan, niin me tultiin uudestaan. No, tällä kertaa me ollaan täällä 2 viikkoa, me oltiin viimeis 10 päivää, niin nyt me ollaan vielä pidempään. Voisin näyttää tätä huonetta paremmin huomenna, kun tää on siivottu, mutta mä näytän tän meidän näkymän. Meillä on tää tämmönen jacuzzi ja meillä on aika sama näkymä kuin viimeksi. Me oltiin viimeksi tossa tossa parvekkeessa. Nyt me ollaan tässä. Mut tää on niin ihana tää näkymä. Ja tuolla näkyy Skorpios. Meillä on pöytävaraus noin puolen tunnin päästä Tsumassa, niin me lähdetään nyt sinne. Siellä on mun mielestä nää taas ne avajaisbileet, mikä silloin oli kans vuosi sit. Saman päivän kun me tultiin, niin me mentiin silloin sinne kans. Niin meillä on nyt sama tänään. Are you ready? Are you sure? Minne me ollaan menossa? Otettiin vähän kreikkalaista salaattia. Siis aivan sikakovalla tää musiikki, niin tässä ei oikeesti varmaan tule mitään. Me ollaan nyt lähdössä aika myöhäiselle lounaalle, kello on varmaan jo jotain 5:30 kohta. Mutta me ajateltiin mennä tohon Nammosiin, se on tässä meidän hotellin vieressä, niin mennään varmaan sinne syömään nytten, jos me mahutaan, meillä ei ole mitään varausta, mutta mennään sinne katsomaan. Ja sit me ajateltiin mennä kans sinne, vaan sinne Mykonoksen, sinne keskustaan sit sen jälkeen, vähän pyörii, kun me ei olla sielläkään oltu vielä tää reissulla. Ollaan siis syöty vaan aamiainen, niin on kyllä aika nälkä jo. Niin toivotaan, että me päästään sinne syömään. Mä ajattelin, että mä olisin halunnut mennä sinne shoppailemaan tai kattelee vähän niitä kauppoja, mutta nyt kun tää meni näin myöhäiseksi, niin voi olla, että mennään sitten ehkä sen jälkeen vasta kun ollaan syöty. Voisin vielä nopea näyttää tätä mun asun. Tää mekko on Asukselta ja sit laitan tän laukun. Ja sit vaan flip tai sandaalit. One more time. Huomenta, me ollaan aamiaisella. Me ollaan tänään vähän aiemmin, kun mennään tästä salille. Me ollaan otettu joka aamu noi hedelmät ja sit mä otan aina tämmösen jogurttikulhon, vähän rasvasta jogurttia ja sit tähän tulee noit kuivattui viikunoit ja pähkinää ja sit onks tossa hunajaa ja sit mä lisään tähän aina noit hedelmiä. Mun annos.
Siinä vähän noita chia-siemeniä. Okei, me ollaan nyt lähdössä syömään. Täällä on siis ollut joka päivä niin tosi kova tuuli, mutta tänään täällä on vielä kovempi. Ehkä se on nyt ihan pikkasen laantunut, mutta täällä on kyllä todella tuulista. Laitoin vähän tämmösen lämpimämmän mekon tänään, kun mä ajattelin, että jos tänään tulee viileisiin syödessä, niin on vähän silleen lämpimämpää päällä. Joo, nyt me aletaan tästä lähteä, niin mä otan teidät mukaan tuolla toisella kameralla. Tultiin tänne Nammos Villageen tämmöiseen kahvilaan, niin mä otin matchin. Tultiin nyt tänne Buddha-baariin. Ja tästä on ihan sikakivat nämä maisemat. Tilottiin vähän edamame. Tuli meidän sushit. Tänään aamupäivällä tänne huoneeseen, koska täällä on niin kova tuuli. Mutta tässä meidän partsille ei ole niin paha. Niin tilattiin muuten samat kuin eilen. Mut sit otettiin yhdet pannarit, mitä mä en voi syödä, mutta mun paikasta. Ja me ollaan nyt lähdössä lounaalle Spilioon. Kello on nyt jotain varmaan 3:30 ja meillä on se lounasvaraus 4:30. Niin me lähdetään nyt sinne ja mä laitoin pitkän kultaisen maksimekon ja mä ajattelin, mä laitan varmaan nää pinkit, hermesit tän kaa. Me käytiin vaihtaa vaatteet nopea tuossa meidän hotellilla. Ja me tultiin tänne keskustaan. Me jätetään auto tohon parkkiin ja sitten mennään vähän pyöriin. Tää on nyt eka kerta tällä lomalla, kun me ollaan täällä keskustassa, niin kierrellään varmaan vähän kauppoja. Ja sit mä oon kattonut, että tuolla olisi yksi gluteeniton semmonen leipomo. Ja se on siis auki 24/7. Hakee matchat tosta Starbucksista. Siis tää on niin hyvää. Okei, nyt me ollaan lähdössä syömään. Pitkä maksihame. Tällai. Ja sitten tässä on tämmönen kropattu pitkähihainen. Ja nää on molemmat tällaisia kultaisia. Ja tää on siis Asokselta. Wow, mikä asu. Mulla oli tää jo kerran. Ihana kombo. Haluatko sä esitellä sun asua vähän? Okei, meidän ruuat tuli. Tilattiin vähän pihviä, sitten ranskalais, perunamuusia ja sitten tuolla on vielä normiranut. Niin näyttää kyllä tosi hyvälle. Näistä kumpi kivempi? Varmaan tää. Tää on jo kivempi. Näkyykö siihen hintaa? 120. Erkin.
Okei, me ollaan nyt lähdössä myöhäiselle lounaalle. Kello on nyt 2:15 ja meillä on varaus 4. Ja se on semmonen lounaspilepaikka. Niin voisin nopea näyttää mun asuun. Kultainen hame ja sitten tää tämmönen toppi, mikä mulla oli Scorpioksessa jo yksi ilta. Mut mä ajattelin, että kun se on semmonen bilepaikka tai semmoinen, niin tää menee nyt sinne. Ja sit mä laitoin taas nää sandaalit vaan, koska ei oo mitään järkeä laittaa korkoit. Claudia otti sushi. Tää on kreikkalais-salaatti. Okei, me ollaan Nammosissa lounaalla. Just laittauduttu ja me ollaan nyt ihan just lähdössä. Meidän tulee vartin päästä taksi tohon. Niin me lähdetään nyt tällä kertaa taksilla. Se vie meidät tohon Nammosiin ja sit sieltä me mennään tommosella veneellä tonne Scorpiokseen. Tänään on tosiaan sunnuntai, niin siellä on bileet aina sunnuntaisin siellä Scorpioksessa, niin me mennään sinne. Ja toi venematka pitäisi olla kyllä tosi kiva. Ainoa siis tuolla tuulee ihan sairaasti, niin saa nähdä, että miten mä oikeesti selviin siitä. Tuolla oikeesti tuulee niinku täälläkin niin kovaa, niin saatikka sit tuolla merellä. Niin saa nähdä, että onks mulla enää mitään meikkiä jäljellä tai tukkaa päässä sen jälkeen. Mä näytän tän asun tässä nopea. Mä en taas näe yhtään mitä tässä näkyy. Mä laitoin tämmösen mekon. Mä siis ostin tän eilen. Niin tosiaan ostin tän eilen sieltä keskustasta. Tää oli ihan superhyvä löytö. Siis siellä oli kaikki ihania semmosia kultaisia ja tällaisia niinku ihan siis mun näköisiä vaatteita. Niin mä ostin 2 mekkoa, niin mä nyt laitan tänään tän. Ja mä tosiaan ostin nää lasit kans eilen. Nää on tällaiset Miu Miun lasit. Niin nää on mun mielestä kans tosi kivat. Ei, mä en tarvi raakasapua. Me oltiin siinä veneellä ja ne siis järkkäs sen meille ilmoitteeksi Nammosista. Eiks niin? Ne ei Joo, ei maksanut mitään. Ne oli järkännyt ilmoitteeksi. Me saatiin ihanen kyyti ja se oli ihan sikahauska. Niinku rannan vieressä. Tossa on noin bileet. Kyllä kaukan. Jep. Me ollaan lähes nyt syömään. Tai meillä on pöytävaraus vasta vähän myöhemmin tuolla keskustassa. Mut me ajateltiin nyt lähteä, kello on siis vähän yli 7. Niin johonkin ehkä istuskelee tai sitten sinne keskustaan vaan. Meillä on tänään varaus semmosessa ravintolassa kuin Noema. Se näyttää vielä tän mun asun tänään. Laitoin tän tämmösen valkoisen maksihameen ja sit ihan perus, tai tässä on tämmösiä söpöjä tämmösiä timantteja tässä topissa, niin tän topin sitten hameen kaa. On tosi mukavaa kertoa seuraava alkupala. Me oltiin itse asiassa ensimmäiset, jotka sai paikat, niin me ollaan täällä eturivillä. Me oltiin viimeksi tuolla suunnassa, nyt me ollaan tässä. Täällä ei oo ketään muita täällä meidän alueella. Mä en tiedä miksi meidät eristettiin tänne. Mä ostin tämmösen söpön hatun eilen tuolta keskustasta. Mä
oikeastaan kaupoihappuja. Me tilattiin hedelmälautanen. Tässä me nyt täällä. No näytä vähän mitä me otetaan. Otetaan edamamet. Otetaan... Hyvä valinta. Tää on sushi bowli. Mä otan ton... Mä otan spicy tuna sushi bowlin. Mä otan California. Se näyttää hyvältä. Tuli Ja meidän... ne sanoo, että ne on gluteenittomia. Joo. En usko. Mäkin. Nyt tuli meidän sushit. Ja nyt on taas laittauduttu ja ollaan tästä pian lähdössä taas syömään. Me oltiin tänään päivällä siellä Tsumassa. Pakko sanoa, että siis väsy alkaa vähän sen painaa tässä kohtaa lomaa. Me ollaan siis oltu täällä nytten jo 1,5 viikkoa ainakin. Joo, 1,5 viikkoa. Meillä on siis lauantai-sunnuntai välisen yön lento kotiin. Ja nyt on siis keskiviikko. Meillä ei ole siis mitään varausta tälle illalle, mutta me ajateltiin, että vois mennä sinne Buddha-baariin, missä me oltiin viime viikolla. Ehkä haluttu mennä niin just silleen auringonlaskuaikaan, mutta nyt toi aurinko on jo aika pian laskenut. Niin ei varmaan ehdi sitä näkee. Täällä on siis hirveä kaos täällä taustalla, mutta mä näytän vielä nopeeta mun asun tänään. Mä laitoin tämmösen maksihameen, tää on Zarasta. En ole käyttänyt vielä kertaakaan. Tää on ihan kiva. Ja sitten mä laitoin tämän se pitkähioisen paidan. Tää on tilattu viime kesän Ekolta. Päädyin tähän asuun sen takia, koska tuolla taas kerran tuulee, niin kuin joka päivä on tullut. Niin tässä on sentään niin kuin pitkät hihat ja sitten pitkä hame, kun eilen mulla oli niin kuin lyhyt hihanen. Ja mä vielä ajattelin, että kun mennään semmoiseen Noema, missä me oltiin syömässä eilen illalla, niin se oli sellainen tosi suojainen paikka. Että se ei ollut niinku semmoinen avoin paikka, niin mä ajattelin, että ehkä siellä ei tuulisi, mutta siellä tuuli myös. Ja mulla oli tosi kylmä ja niillä ei ollut, ei mut tosi kylmä ollut, mutta vähän viileä. Ja niillä ei ollut vilttejä. Niin sit se oli vähän ikävää. Tai silleen, kun mulla tulee siis niinku todella helposti kylmä. Niinku todella helposti. Ihan missä tahansa. Niinku Suomessa, kotona, ulkomailla, ihan mistä tahansa. Esimerkiksi mä en niinku pysty nukkuu ilmastointi päällä. Ja niinku kaikki normaalit ihmiset niinku lämpimässä maassa yleensä tykkää nukkua ilmastointi päällä, mutta mä en niinku pysty siihen, koska mä tuun niin helposti kipeäksi, kun mulla tulee niin helposti kylmä. Niin joo, tää on vaan ehkä minä ongelma. Tilattiin tonnikala tartar. Tässä olisi muuten ollut gluteenia, mutta ne teki tän tälleen gluteenittoman ja tää on kyllä tosi hyvää. Eikö ole? Maistaa nyt. Ja me ollaan nyt lähdössä meidän veneelle. Me siis otettiin tällainen niinku iltapäiväveneajelu. Ja kello on tosiaan kohta 3, niin se alkaa 3:45, mutta ne tulee meidät hakee nytte sinne. Niin meillä on 5 tunnin semmonen priva-veneajelu. Mulla on siis ollut tänään aika pahoja vatsaongelmia. Ja mä oon niinku ihan viimeiseen asti miettinyt, että pystyykö mä lähteä. Mä en vieläkään tiedä, että mitä tästä tulee. Tai tuleeko yhtään mitään. Mulla on niinku kaikki muut päivät mennyt silleen suht ok. Mulla on siis tosi usein silleen vatsaongelmia. Niin nämä kaikki muut päivät on ollut ok, mutta tietenkin just tänä päivänä, kun me ollaan varattu toi venereissu. Ja samahan kävi siis Dubaissa viimeis kun oltiin. Mä voin sen kertoa joskus toisesti, koska meidän pitää niinku ihan nyt lähteä. Mut joo, mennään sinne, toivottavasti mä selviin. Niin me jatketaan sit sieltä kuvaamista. Tää on se meidän tää on meidän kotiranta.
Ei mennä vielä tänään uimaan mereen. Siis tää on niin helppo, jos teillä on toi Canonin kamera, niin täällä saa siirrettyä nää niinku ilman mitään piuhaa tai mitään tarvii niin suoraan puhelimella. Äsken sieltä veneeltä me tilattiin meksikolaista ruokaa tänne huoneelle ja me katsotaan Netflixiä ja siis mä tilasin ruokaa oikeesti jollekin suurperheelle. Tässä on niinku vaikka paljon jotain dippejä. Mut ihan hirveä nälkä. Niin 12 dippiä. Jep, otettiin just pari kuvaa tässä meidän parvekkeella. Nyt me avattiin meidän pullo viiniä, mikä me ostettiin varmaan ihan ekan tai tokan päivänä. Ja me ostettiin siis 2 pulloa. Ja nyt me vasta avattiin se ensimmäinen, että saa nähdä tuleeko juotua sit sitä toista ollenkaan. Nyt me ollaan tässä partsilla, juodaan viiniä, meillä on tässä vähän sipsiä. Ja meillä on tosiaan tänään pöytävaraus Sumassa. Noin tunnin päästä, vähän reilu tunnin päästä. Niin lähdetään sit sinne kohta. Siis tänään on ihan sikalämmin, mulla on niinku ihan kuuma. Mä yritän, että mun meikit ja hiukset pysyis. Mä laitoin tämmösen kultaisen mekon taas jälleen kerran. Tätä mulla ei oo siis ollut vielä päällä. Mä säästin tän vähän niinku tätä iltaa varten. Siibas, aika plaini annos. Sitten meillä on wagyu-slice. Sitten meillä on California Sitten me kaavittiin. Viimeinen aamiainen. Vakkari aamis. Mä oon syönyt tän ihan siis 2 viikkoa joka päivä. Ja sun vakkari. Ei kyllä vieläkään kyllästytä. Me ollaan menossa Spiliaan meidän viimeiselle lounaalle. Tän jälkeen meidän pitää mennä vaan pakkaa. Ja sit me lähdetään yöllä. Mutta nyt meillä on vielä ihana lounas edessä. Katsotaan, tänään on lauantai, niin siellä voi olla vähän bilemeininkiä taas. Nyt me just saavutaan tänne. Tultiin reittiä pitkiä. Seikkailu.